kako! Minusta on niin kiva käydä minun pojan kanssa katselemassa tätä meidän venettä. Katso, se on vene. Miau! Tämä vene on niin vähän niin kuin auto, mutta ilman renkaita ja se kelluu. Kako! Vene se on. Minä olen nähnyt paljon veneitä elämäni aikana. Niin mä silloin se meidän oppeli on järveen, se ei kellunut ollenkaan. Vene kuin vene, vene se on rinkelilläkin. Minä nyt on vähän tämmönen, että minä tykkään ajella autoja järveen. Niin kuin se meidän Mersun kanssa. Veneitä saa aina uusia. Mutta sit kun mä viidon käyn semmoinen kolmannen auto, mutta niin sitä venettä ei saa takaisin, kun se yksi vene, kun se oli ihan erilainen kuin muut veneet. Niin siis kun mä sen kolmannen auton, niin... Minulla oli sellainen vene, jonka nimi oli Matti. Sitten minä ajoin Matilla puuhun. Mä ajoin sen meidän kolmannen auton sitten niiden kahden muun päälle. Se sitten jäi siihen, mä en hukkunut sen mukana. Niin kuin niiden kahden muun mukana. Kiitos äiti, mutta sä et voi tuoda Mattia takaisin. Matti oli elämäni. Jee. Miaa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 a
tässä. Minulla on kello ja minulla on kaitaa päällä. Älä huuta minulle, mies! Herra Jumala, mitä siellä on? Hei, haloo, mikä minä haluaisin kertoa teille lakanoista. Mikä tuo semmoinen on? Kerro minulle, mikä kerro tuo minulle. On. Miksi minä en saa kostaan? Niin, lakanoita Fofia myytävänä. Fofia on lakanat sana. Voi laittaa tota peiton päälle ja sitten myös, niin tätä aluslakanoita on olemassa. Tai siis myös on olemassa myös... Näytin eilen 2 kiloa sipulia. Pahalle ovelle. Ja yhden appelsiinin. Sipuli. Ovi, fobia. Appelsiini. Se on se sana, ei Fofia. Mä keksin nyt sen sanan. Avaan oven. Hei, minä tulin nyt sinulle äänemään tästä nyt lakanat. Sä et saa tulla mutta... tänne. Herra Jumala, nyt se tuli. Älä tule. Sinullahan on jo lakanat. Tön, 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 tö. Nyt minä otan tämän köyden pois. Sinä sitten minulle sanot, kun sä pääset sinne Viroon. Minä tätä köyttä saa yksin pois, nainen. Auta minua. Siellä Virossa on liian paljon... No, älä sitten, huora. Kurkkupastille ja mä yhdelle menen miehen tähän veneeseen. Ei se Mattia korvaa, mutta saa nyt kelvata. Rrn, rrn, rrr, brrr, brrr. Mitä tuolta tulee? Perkele nyt, että me mennäkään. Se on meidän nyt tuo. Hei hei, vene. Vene, se on meidän. Me ostettiin se tänään ja ammu se on mun nyrkillä. Hei hei, ostaimme siis pelle. Naamarit. Älä ota minun. Älä tyssiä, huora. Anna nyt vähän sen namia sedälle. Ai selimä! Sehän pisti, että... Tuo saatte muuten kirpasta muuten aika lailla. And we keep driving. Ai selimä! It's late. Buh, buh.